Mä oon Jami ja mä oon sekakäyttäjä. Ennen tätä kaikkea mulla oli tosi haiseva hengitys. Mun hampaita kiristeli. Mulla oli reikiä. Eikä meikäläisen hymyllä paljon naisiakaan saanut. Se taisi olla viime lokakuussa, kun yksi kundi tuli rautatieasemalla ja tarjosi mulle yhtä tyynyä. Se sanoi, että mä saan sen ensimmäisen ihan ilmaiseksi. En mä siinä vaiheessa tajunnut, kuinka paljon mun elämä tulee muuttumaan. Ei tähän massiin mene paljon. Että tän luokan kamaksan tää on melkein ilmasta. Näitä on eri makuisia. Jotkut on vähän tujumpia. Mut kyllä ne kaikki toimii. Erityisen hyvin nää toimii happohyökkäyksiä vastaan. Kyllä mun elämä on muuttunut. Mun on kotiasiat nykyään tosi hyvin. Mutta ennen kaikkea mulla on raikas hengitys. Puhtaat reijättävät hampaat. Ei oo plakkia. Ei hammaskiveä. Mun elämä hymyilee. Ja mä voin itekin nykyään hymyillä. Kaikki kiitos tästä kuuluu